Watertight in the line, what am I speaking about? You have a gun, you have a castle, you have a castle. With my bullets and my weapons and my crazy Survival. I'm gonna make Solana. I'm gonna survive. To survive, you're gonna have bullets and weapons and nuclear bomb cells. Nuclear I'm gonna bomb survive. shelter. Nuclear bomb shelter. I'm gonna survive. Nuclear bomb shelter. Yes, Bomb shelter of nuclear bombs. Nuclear bomb shelter. Nuclear bomb shell. Light engine. Oi. Gonna make it through the winter storm. Cause we know right from wrong. Veneeseen. Yes, okay. Oh, okay. That was a mistake. In the calculation. Mistakes can be made, Mistakes in the but calculations, Bella. we can survive still. Anyway. Even if we do make small mistakes, we still survive, yes. Tynnyreitä. Ja lampu meni rikki. Okei, lisätynnyreitä. Light engine, with the light engine. When the morning light shines in. Okei, siinä lensi tynnyrit palasiksi. Ja lisää tynnyrejä palasiksi. Silta. Hieno silta. Ja toinen hieno silta. Itse tässä ei ole mitään alukulkureittejä tässä sillassa. Toi on ihan muutama silta. Jos on oikein iso silta. Jos on oikein tämmönen iso Solannan silta. Oikein iso Solannan silta, joo. We'll keep on brewing, but we'll have a place to hide. Kuolematon, ikuisesti elävä kuolematon, ei koskaan kuole. Ikuisesti elävä kuolematon. Sitäkin jos oli teoreita, ehkä Rasputin ei koskaan kuollut, että se vaan huijasi oman kuolemansa niille, jotka yritti tappaa hänet Rasputin. Niin enää mun muistaisin. When we step outside into the freeze, we'll know our commands. We walk into the garden and we live upon this land. On eri ulottu sun voltasi kyllä. Solanna on hyvä. Solanna on valtava hyvä kaupunkivaltio, tuo Solannan kaupunkivaltio on jäätävä hyvä kaupunkivaltio. Jäätävän hyvä. Aivan valtava hyvä kaupunkivaltio, aivan valtava hyvä kaupunkivaltio. Aivan valtava hyvä kaupunkivaltio Solanna. Built it all day long. We're gonna make it through the winter storm. 'Cause we know right from wrong. We'll still be standing when the world is all but gone. Salaliittoteoria on loppumaton määrä, ei loppu minnekään. Jos ajattelee salaliittoteoria jo ennen internettiä ja sit salaliittoteoria jälkeen internetin, niin niitä on ihan ääretön määrä.
Jo ennen internetin salaliittoteorioita oli ihan ääretön määrä siis kaiken maailman kirjoitettuja tekstejä, mitä ihmiset kirjoitti lehtiin ja sun muihin kaiken maailman salaliittoteorioita, niitäkin oli jo ihan ääretön määrä, mutta sitten kun internet saapui, niin sit vasta se on varmaan niinku oikein ääretönkertaistui se, että kuinka paljon salaliittoteorioita maailmassa on. Se oikein ääretönkertaistui sit kun internet ilmestyi. Kiitos internetin. Ihmiskunta ei kuole koskaan. Kiitos internetin, ihmiskunta ei kuole koskaan, koska salaliittoteorioita on niin paljon, että niistä tavallaan niin kuin syntynyt toinen dimensio meidän planeetallemme. No niin, tommotti se tehdään toi temppu. Tommotti se tehdään se temppu, että hypit vetten päällä silverillä. Hypit vettä pitkin silverillä, niin tommotti se temppu tehdään. Tommotti se temppu tehdään, ystäväin. Että sä hypit vetten yli, kun Silver the Hedgehog, niin sä teet se just noin. Et uppoa veteen, et uppoa veteen, et uppoa veteen, et uppoa veteen. Not the dawn when the morning light shines in. Ja sit veteen uimaan, koska mä haluun noin tynnyrit takaisin, okei? Mä haluun noin tynnyrit takaisin, okei? Okei, noin vähän epäonnistu nyt kyllä. With the hearts and with our hands. Step out. Okei, ei se nyt onnista, että sen voi koko ajan peilata. Koita vähän itseäsi peilata, älä rupea koko ajan peilata, vaan koita vähän itseäsi peilata. No niin, noin se onnistuu. Tommotti se onnistuu. No niin, noin sä onnistut. Kiva patsas, tommonen joku. Onks toi se patsas siitä, mikä se on se yön nainen se? En nyt tarkoita mitä slangisana on yön nainen, vaan mä tarkoitan sitä yhtä henkiolentoa. Se yön nainen, joka saapuu ja suojelee ihmisten sieluja ja elämää. Se yön nainen, joka suojelee ihmisten henkiä ja sieluja ja elämää ja kaikkea. Suojelee. Se yön nainen. Liittyisikö se jotakin Nightshade-kukkaseen, mä muista. En mä tarkalleen muista, mutta mulla on muistikuva, että se liittyisi jotakin Nightshade-kukkaseen. Jos vaan muistat, mikä se on suomeksi sen kukkasen nimi. Yön varjo, ei se ihan... Oliko se yön varjo se kukkasen nimi? Yön varjostin tai joku semmoinen. Ei se varmaan ihan semmoinen ollut. Kyllä se taisi olla suomen, vaikka se... Niin, suomenkielessä se taisi olla joku ihan toinen nimi sillä kukkasella. Nightshade. No jotenkin se taisi liittyä Nightshade-kukkaseen, se yön suojelijanainen. Se yön suojelusnainen, joka liikkuu yössä ja suojelee ihmisiä. Niin ehkä tuo patsas siitä. Se on ihan Euroopan folklorea, se yön suojelusnainen. Oliko että se on just Etelä-Euroopassa, ja tämähän vähän kuvailee niinku Pohjois-Italia, tämä Solennon valtio kuvailee vähän Pohjois-Italia ehkä. Yön suojelija nainen Pohjois-Italiassa. Yön suojelija, se perhettäsi suojelee. Jotain semmoista mamasta. Kiva linna! Tosi kiva linna! Hieno linna tossa. Oltava linna. Tosi hieno linna. Linna saaressa, saaressa linna, linna saaressa linnalla. Suojeluslinna. Suojelee Solannon valtiota Ekmanin hyökkäyksiltä. Ekman posauttaa ohjuksia Solannon täyteen, niin nyt Solanno on täysin reikki täynnä. Tuolla näkyy Princess Elisen linna. No ei kai kyllä toi. Kyllä varmaan Solannossa jonkin sortin ohjus.
estojärjestelmät nykyään sitten on, niin se Ekmanin hyökkäyksen jälkeen sitten. Solana varmaan rupesi kehittää jotain ohjuksen esto-ohjelmistoja tai jotain. Mikä ne on toi Sonic-maailman dystopian, tulevaisuuden dimension, utopian nämä niin kuin tulevaisuuden keksinnöt. What? No miten vaan. Gonna make it through the future of terror. Gonna make it through the future of terrorism. Gonna make it out. Alive. Gonna make it alive. Or something. Fade. Not alive. Alive. I meant to say alive, not alive. I'm gonna survive out of the terrorism age. Oh, the boys don't like, gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry, gonna open up the door when the morning light shines in. Oh yeah. Oh yeah. Miau mau. Ja veneeseen. Veneeseen. Okei, sitten. Tipuin veneestä. Tipuin veneestä, semmoista sattuu joskus. Ei käytä hattua, niin tippuu veneestä. Kun ei käytä hattua, niin tippuu veneestä. And some tonight. Okei, ja lyhtyromuksi. Lyhtyromuksi. Lyhtylyttyyn. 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 Oh. Lyhtylyttyyn. Lyhtylyttyyn. Ja tynnyrit Tuusan nuuskaksi. Tynnyrit Tuusan nuuskaksi ja lyhtylyttyyn. Tynnyrit Tuusan nuuskaksi ja lyhtylyttyyn, joo. Ei valoa, kun me hyökkäämme. Ei valoa, kun me hyökkäämme. Sniper rifle, shooting all the lights out. And then we attack to the outpost. Then we attack. When the lights are out, we will attack. When the lights are out, we will attack. We'll attack, yes. We'll use the power of darkness to attack. Into the darkness, we attack into the dark space. We will attack into the darkness. We will attack into a black hole. We will do a massive attack into a black hole, yes? Because they have a secret military space inside a black hole and we will attack that military base with our massive atom bombs. Okay. This is going into craziness. Crazy nutness. Crazy nut. Crazy nut. Crazy gun nut. I am a crazy gun nut. I own million nuclear weapons and a billion... what was the other one again? I don't remember what was it in English, but in Finnish it's vetupommi. I will have a million nuclear weapons and my own country, yes? I will own my own country and million nuclear weapons. I own a country and million nuclear weapons.